Halo? No Erkki täällä vaan. Liisa puhelimessa. No Erkki täällä vaan, hei. No hei kulta. No hei. Tosi ihanaa kun soitit. Mä olin justiin mankeloittamassa. Jaa. Mun on ollut kans niin ikävä. No niin, munkin kerta kaikkiaan. Kuinka siellä Intis on mennyt? No meillä on kyllä niin tosi kenkkuvainen alikessu, kyllä se hyppyyttää meitä päivän pääksytystä ja kurjaa. meinasin saada poistumiskieltoakin sen sun kaulahuivista takia, kun mä laitoin sen sulukeisiin sen vaalean punaisen kaulahuivin, kun se ei kerta kaikkiaan käy päinsä, että pitää omia. Kuule, oottako te joutunut kans olohon teltas, kun mä näin Harri oli joutunut olohon teltas, ja oottako tekin joutunut olohon pakkaasella teltas? Kyllä, me ollaan ollut teltas, ja niin se on justiin sellaista, kylmissä ollut? No jalkapohja palaa, kun on kamina siinä keskellä ja pää jäätyy kiinni, kyllä se on niin sellaista kyllä, mutta on se nyt kyllä, mun on niin kuule lujaa ollut sua ikävää, että Voi niin, munkin kuule sua. Kiva, kun pääsee sun vierehen taas tuossa nyt sitten, kun mä tuun huomisin jo Voi niin toki, kyllä on kiva. Seinäjoelle. Issee tulee mua vastahan. Joo. Mulla on kyllä vähän ollut pääkipiä, katso, kun mulla Mikä on sun nyt on? No ei nyt se vaan, kun on nyt ne sellaiset ajat tässä. Nyt vai? Täällä, eiköhän ne nyt pitänyt. No mitä se nyt sitten? Joo. Mutta tuutko sä nyt, millä junalla sä nyt tuut sitten? No vai mä en tiedän vielä millä junalla mä tuun kun siinä on vähän, että koska meillä Vääpeli päästää meidät lähtemään, kun meillä on yksi marssi vielä siinä. Eikö sä justiin sanonut, että sä olisit tulos heti, kun sä pääsit? No se todennäköisesti voi olla, että ehkä tuunkin, mutta siitä ei nyt vielä tiedä katsos kuule, kun niin se voi olla, että jos en mä pääsekään, kun siinä on, sä nyt toimitat? siis pääsen kyllä, mutta kun äitiäkin sanoo, että kun pitäisi olla välillä niin, kotonakin, että pääsisi? Siis pääsen mä nyt toki, mutta että äiti sanoo vaan, että mun tarvitsisi joka lomalla olla aivan liesus, että voisi olla kotonakin välillä ja Mä oon kutonut sulle villapaitaa, sitä pitäisi saada mitat, mä en voi jatkaa sitä yhtään. No joo, kerkiä ne mitat ottaa ja No eikös, mitä sä... Katso, kun siinä on sellainen juttu, että äsken sä sanoit, että sulla on ikävä lujaa. Mulla onkin ikävä lujaa, mutta tässä on nyt sellainen juttu, että pitää mun joskus mennä Maunon ja Ristonkin kanssa baariin tai Grovihin, kun me ollaan luvattu. No niin, ne on mun armeijakavereita. Eikö sä näe joka päivä Mauno ja Riston siellä johonkin, kun te ammutta ja ottaa lomilla, iltalomilla? No pitää päästä nyt välillä vähän juttelemaan armeijajuttuja ja ravintolahankin niin mennään. Kyllä mä tuun käymään sitten pyhänä ennen kuin juna lähtöön. Äsken vielä tulos. Mä tuun pyhänä käymään ennen kuin juna lähtöön, niin aivan varmahan tuun käymään ja soitan lauantaina, mutta minä en kyllä kerta kaikkiaan huomenna pääse, kun mä oon Voikan kanssa sopinut nyt niin, että me menemme käymään Growissa nyt. Musta tuntuu, että sulla on yhtään ikäväkkä, sä rakastat mua yhtään. Kyllä mä, mutta tokikin rakastan, mutta kyllä sun pitää se ymmärtää kanssa, että mä oon joka loma olla, joka Hiekaksen loma olla aina sun kanssa vaan kerta kaikkiaan. On mulla omakin kaverit. Haise nyt pahalle jo. Antaa sitten olla, lopetetaan koko homma tähän. Mitä tällaista jatkamaan tyhmää?